Hei vaan. Me ollaan Annukka ja Tommi Suompää, Harjavallan helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Hei vaan. Ja tänään aiheenamme on Jumalan merkkivalot johdatusta arjessa. Elämä on täynnä valintoja ja mahdollisuuksia. Uskovan ihmisen kohdalla johdatuksessa on kyse Jumalan tahdon ja hänen suunnitelmiensa löytämisestä omaan elämään. Tässä videossa nostamme esille Jumalan johdatuksen löytämisen apuna kolme merkkivaloa. Ensimmäinen on Jumalan sana, Raamattu. Toinen on sisäinen Pyhän Hengen ilmoitus rukouksessa. Ja kolmantena on elämän olosuhteet. Joskus Jumala vastaa rukouksiimme nopeasti ja se on todella mahtavaa. Toisella kerralla meitä kehotetaan odottamaan ja se on todella vaikeaa. Joskus taas emme saa vastausta ja silti meidän pitäisi tehdä päätöksiä. Silloinkin Jumala on meidän kanssamme. Psalmissa 32, sen jakeessa 8, on kirjoitettu. Minä opetan sinua, sanoo Herra, ja osoitan sinulle tien, jota sinun tulee vartaa. Minä neuvon sinua, minun silmäni valvoo sinua. Tahdon sanoa sinulle, jolle Herra on hiljan puhunut suunnitelmastaan elämääsi koskien. Ja sinä nauroit ja epäilit, että ei tämä voi olla totta. On se totta Herran avulla. Luota häneen. Ensimmäinen merkkivalo Jumalan johdatusta etsittäessä elämään on Jumalan sana, Raamattu. Raamattua tulee käyttää arviointipohjana, sillä Herra johdattaa meitä pääasiassa sanansa kautta, jossa hänen tahtonsa on jo ilmoitettu. Raamattu on Pyhän Hengen inspiroima kirja. Jumalan johdatus ei ole koskaan ristiriidassa Raamatun ilmoituksen kanssa. Myös profetiat ja unet sekä kaikki yliluonnolliset ilmestykset tulee arvioida Jumalan sanalla. Ensimmäiseksi on siis hyvä tarkistaa, että sotiiko jokin asia kirjoitettua Jumalan tahtoa vastaan vai hyväksyykö Jumalan sana sen. Jos olet epävarma, etkä löydä selkeää ilmoitusta, kuinka tulee menetellä, niin sovella Raamatun yleisiä periaatteita. Yksi kysymys, jota käytämme tällaisissa tilanteissa, on seuraava. Tuottaako tuo asia kunniaa Jumalalle elämässämme ja sen kautta? Jos et vieläkään löydä ratkaisua, niin hyvien neuvonantajien runsaus tuo usein siunauksen. Sananlaskujen kirjassa sanotaankin luvussa 11 jakeessa 14, missä ohjausta ei ole, kansa sortuu, mutta neuvonantajien runsaus tuo menestyksen. Raamatulle uskollinen ihminen tietää, missä kulkee oikea tie. Hänelle Herran ei tarvitse sanoa, tässä on tie, sitä käykää, sillä hän on jo tiellä. Ja Jumalan armon tähden hän tietää sillä myös pysyvänsä. Koen sanoa sinulle, joka suoritat myös uskoasi, että Jeesus on pelastanut sinut armosta ja sen varassa pääset myös kerran perille. Armo on avain vapauteen. Muutimme vuonna 1998 Kuopioon ja Tommi aloitti nuorisopastorin työn Kuopion helluntaiseurakunnassa. Rukoilimme, pitäisikö meidän ostaa omistusasunto vai mennä vuokralle. Kipuilimme tämän
käytännön asian kanssa. Tätä pohtiessani Raamatusta avautui kohta Apostolien teoista luvusta 28 jae 30. Paavali asui omassa vuokra-asunnossaan täydet 2 vuotta ja otti vastaan kaikki, jotka tulivat hänen luokseen. En edes muistanut, että Raamatussa mainitaan sana vuokra-asunto. Voitte arvata, että valitsimme vuokra-asumisen. Asuimme 4 vuotta vuokralla kerrostalossa. Ja oli rohkaisevaa nähdä, että juuri siinä talossa, jossa asuimme, sain johdattaa uskoon ikäiseni naisen. Ja jonkin ajan kuluttua siitä hän kävi kasteella ja liittyi Kuopion helluntaiseurakuntaan. Kunnia Jeesukselle, hän johdattaa pikkutarkasti. Luemme Tommin kanssa säännöllisesti Raamattua ja monesti on juuri sen päivän kohdassa ollut jotakin hyvin merkittävää sen hetkiseen elämäntilanteeseemme. Loppujen lopuksi johdatuksen etsiminen ei ole niin vaikeaa, miltä se saattaa tuntua. Kaikkein tärkein asia on pysyä Jeesuksessa. Muista aina etsiä enemmän Herraa, sinun Jumalaasi, kuin hänen johdatustaan. Sillä kun löydät Herran, löydät johdatuksen. Jos et vielä tunne Jeesusta henkilökohtaisesti, voit tutustua hänen Raamatun välityksellä. Hän on rakkaus ja hän tarjoaa sinulle elämää yhteydessään ja kuoleman jälkeistä ikuista elämää taivaassa. Ihanassa rakkaassa Raamatun kohdassa Johannes 3.16. Siellä meille sanotaan, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainut syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Voit omin sanoin luovuttaa elämäsi Jumalan rakastavan luojasi johdatukseen, pyytämällä syntejäsi anteeksi ja Jeesusta elämäsi Herraksi. Niin yksinkertaista se on. Niin, mutta älä anna niiden muttien enää sotkea elämääsi. Jeesus odottaa sinua. Jumalan johdatus on sinulle annettu kartta lähdöstä maaliin. Raamatussa kerrotaan, miten tällä tiellä ei vilpitön eksy. Jesajan kirja 35. luku jae 8 sanotaan, siellä on oleva valtatie, jonka nimi on Pyhä tie. Sitä ei kulje saastainen. Se on niitä varten, jotka vaeltavat Herran tiellä. Tyhmätkään eivät sillä tiellä eksy. Saarnamieheltä kysyttiin, oletko optimisti vai pessimisti. Mies vastasi, optimisti. Sillä olen lukenut Raamatun viimeisen sivun. Raamatun viimeisellä sivulla on ihana taivaan päämäärä, joka odottaa meitä kaikkia Jeesukselle elämänsä antaneita. Eikä Jeesuksen omilla tällä tiellä ole kadotustuomiota. Raamatun viimeinen jae kuuluu näin. Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien kanssa. Toinen merkkivalo Jumalan johdatusta etsittäessä on Jumalan puhe sisäisesti Pyhän Hengen ilmoituksen kautta. Elämämme on täynnä asioita, jotka estävät meitä kuulemasta Jumalan ääntä. Erotetaan aikaa rukoukseen, sillä se on Jumalan meille antama tapa pitää yhteyttä häneen. Rukous on sydämen äidinkieli suhteessamme Jumalaan. Rukous on sydämen suhde Jumalan kanssa. Koen sanoa sinulle, joka mietit, ettei Jumala puhu sinulle sisäisesti Pyhän Hengen kautta. Ei tämä ole totta. Kyllä hän on puhunut sinulle ja hän edelleen haluaa puhua sinulle.
panosta rukoukseen ja tulet vielä yllättymään. Ihanalla tavalla. Apostolien tekojen luvussa 10 kerrotaan, kuinka Jumala johdatti Pietaria. Evankeliumi eli ilosanoma Jeesuksesta piti viedä pakanoille asti. Pietarilla oli jo Jumalan sana, menkää kaikkeen maailmaan. Pietarin saadessa ilmestyksen Pyhä Henki ilmoitti, että pakanoitakaan ei saanut pitää epäpyhinä, ja Pietarin tuli lähteä häntä etsivien miesten mukaan. Kaksi johdatuksen valoa syttyi palamaan. Oli Raamatun sana ja Pyhän Hengen ilmoitus. Juuri sillä hetkellä kaksi miestä tulee portille ja kysyi häntä. Kolmas valo syttyi olosuhteiden kautta. Eikä kyseessä ollut mikä tahansa asia, vaan meidän pakanoiden pelastus. Johdatuksessa oleminen on hyvin pitkälle odottamista. Raamatussa Noomi sanoi Ruutille tärkeässä hetkessä hänen tulevaisuutensa kannalta. Ruutin kirjassa luku 3 ja 18. Odota, tyttäreni, kunnes saat tietää, kuinka asia ratkeaa. Ruut sai olla osa Jeesuksen sukupuun ketjussa, mutta hänelläkin oli aika kokea surua, pettymyksiä ja odotuksen tuskaa. Usein elämän vaikeat hetket on ponnahduslautana jollekin uudelle, mihin Jumala on viemässä tulevaisuudessa. Ei ole niinkään tärkeää tietää, mitä Jumala haluaa minun tekevän jossakin kaukaisessa tulevaisuudessa. Tärkeämpää sen sijaan on tietää, mitä hän haluaa minun tekevän nyt. Kristityn elämä on päivä kerrallaan elämistä. Jumalan tahto on se, mitä edessämme on juuri nyt ja heti seuraavaksi. Dawson Trotmanilla Navigaattorit-järjestön perustajalla oli tapana sanoa, Jumala on antanut sinulle jo paljon johdatusta antaessaan sinulle aivot. Filippiläiskirjeen toisessa luvussa jakeessa 13 sanotaan, Jumala itse vaikuttaa teissä tahtomisen ja tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Rukoukseen kannattaa varata aikaa. Herra tulee kohdata hiljaisuudessa. Kommunikoinnissa on tärkeää puhua ja kuunnella. Opetellaan erottamaan Herran ääni omastamme. Rukoillaan ja paastotaan ymmärtääksemme paremmin hänen tahtoaan. Jumala on luvannut ihanasti Jeremian kirjan luvussa 31 jakeessa 9. Minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoillen. Kolmas merkkivalo Jumalan johdatusta etsiessä on elämämme olosuhteet. Kerron yhden esimerkin, mikä tapahtui tyttäremme Alinan kesätyöpaikan asian suhteen ihan hiljattain. Alina oli ollut parina aikaisempana kesänä töissä Harjavallan Lidlissä. Ja häntä kysyttiin nyt sitten myös täksi kesäksi sinne töihin. Ja Alina oli miettinyt, että hän ehkä haluaisi sinne opiskelupaikkansa Tampereen Lidliin. Ja niinpä hän nyt sitten kieltäytyi tuosta hyvästä tarjouksesta ja pyysi, että hän saisi sitten suosituksen sinne Tampereen Lidliin. No, siellä Tampereen Lidlin työvalinnoissa ja paikkavalinnoissa kävi kuitenkin sitten niin, että vaikka Alina pääsi sinne ihan haastatteluun ja viimeiseen vaiheeseen asti, niin hän ei kuitenkaan tullut valituksi. Hän mietti, ettei nyt sitten enää voikaan Harjavallastakaan töitä hakea, ymmärsi, että kesätyö
paikat on jo valittu ja niihin on varmasti sovittu jo ketkä niihin tehtäviin pääsee. No, olimme talvilomalla mummolassa Sastamalassa ja rukoilimme sitten Alinan kesätyöpaikka-asian puolesta, että se voisi löytyä. No, lähdimme mummolasta Harjavaltaan ja me olimme varanneet jauhelihapaketin tehdäksemme ruokaa. Ajattelimme, että menemme ruokakauppaan vasta seuraavana päivänä. Jauhelihapaketti unohtui kuitenkin mummolaan. Sen tähden kävin sitten nopeasti samana tuona iltana Harjavallan Lidlissä. Tokaisin myymälän päällikön nähdessäni siinä ohimennen, että meidän Alina ei sitten päässytkään sinne Tampereen Lidliin kesätöihin. Myymälän päällikkö sanoi, että hän kyllä ottaa Alinan kesätöihin. Lupasin viedä viestiä Alinalle asiasta ja sitten Alinaan otettiinkin jo yhteyttä ja Alinalle on nyt sitten tehty työsopimus Harjavallan Lidliin koko kesäksi. Siunattu jauhelihapaketin unohtuminen. Alina ei siis olisi enää itse kysynyt tuota työtä tuolta Harjavallasta, Harjavallan Lidlistä. Tämä on sitä arkipäivän johdatusta. Voin sanoa sinulle, joka olet epätoivoinen työn löytymisen suhteen. Jo 5 päivän päästä saat allekirjoittaa työsopimuksen. Kunnia Jumalalle, joka johdattaa asioissasi. Raamatun Joosef joutui veljen hylkäämänä kaivoon. Sieltä Faaraon hoviin, vankilaan. Suureen tehtävän Egyptissä. Tie ei ollut helppo, mutta täynnä olosuhteiden johdatusta. Samoin Jumala haluaa johdattaa sinun elämääsi, vaikka tie ei useinkaan ole helppo. Jumala haluaa rohkaista sinua, joka elämäsi vaikeuksien keskellä pelkäät Jumalan hylänneen sinut. Hän ei ole hylännyt sinua. Hän on kanssasi. Ja vielä tulee päivä, kun ymmärrät siunauksen, joka seuraa tätä elämänvaihetta elämässäsi. Olemme halunneet Tommin kanssa rohkaista sinua etsimään Jumalan tahtoa elämääsi Raamatun rukouksen ja olosuhteiden kautta. On turvallista yhtyä Jeesuksen opettamaan rukoukseen. Tapahtukoon sinun tahtosi maan päällä niin kuin taivaassa. Raamattu lupaa psalmissa 16, jakeessa 11. Sinä ilmoitat minulle elämäntien. Sinun kasvojesi edessä on yltäkylläinen ilo. Sinun oikeassa kädessäsi ikuinen ihanuus. Rukoilla. Kiitos rakas Jeesus, että sinä olet johdatuksen Jumala tänäkin päivänä. Kiitos, että haluat johdattaa niitä ystäviä, jotka rukoillen kulkevat. Ja kiitos Herra, että johdatat meitä ihan itse kutakin tahtomallasi tavalla. Kiitos, että olet antanut meille ihmeellisen raamatun, ihmeellisen aarteen, sinun tahtoosi, sen sisältöön, että voisimme ymmärtää paremmin sinua ja sinun tahtoasi. Kiitos, että me voimme rukoilla. Voimme kysyä sinulta, Herra, mitä tahdot meidän kunakin hetkenä, kussakin elämämme vaiheessa tekemään. Kiitos, että olosuhteet, Herra, on sinun käsissä. Sinä voit niitä avata. Ja kiitos, Herra, miten kaikella tavalla, Herra, autat meitä siinä suunnitelmassa, jonka sinä olet laatinut meitä varten. Kiitos, että saamme olla siinä, juuri siinä suunnitelmassa, jota sinä olet kirjoittanut ja tahtonut meidän ihan jokaisen elämää varten. Kiitos, että jäät meitä johdattamaan ja siunaamaan Jeesus nimesi kunniaksi. Aamen. Siunausta ja Jumalan johdatusta elämääsi. Siunausta ja hei.